This is my life. Ja tämän sponsorimme mainoksen jälkeen jatkamme johtaja Turhapuron tarinaa. Minkä ikäisenä älysit lähteä maailmalle? No heti koulusta päästyäni. Vaikka tämä meitä kyllä opettaisi kyllä kovasti, olisi halunnut, että minä olisin jäänyt jatkamaan niin kuin opintojani. Ja syystäkin. Eihän se pölkkypää päässyt ekaluokkaa pitemmälle. Mutta kun kerroin, että oli menossa kaupunkiin ja rikkaisiin naamisiin, niin kyllä se heti tajus sanoi, että hyvä, että saataan meitäkin kyllä tämä joku rikkaaksi. Ja ihan vaan kansakoulun pohjalta. Ja ai, se vaimo tarjosi oikein semmoiset läksiäiskahvit. Sanoisin sitten kuitenkin siinä niin kuin ohjeeksi, että jos Uno nyt kerta meinaa lähteä, niin menee sitten kerralla riittävän kauaksi. Sen muistaa poika ihan oikein. Oli varmaan kova paikka yksinkertaiselle maalaispojalle lähteä maailmalle. Ja että yksinkertaiselle. Niinkö se tämä tytteli arvelee? No, minä ajattelin noin niin kuin taloudellisesti. Ei, isukki maksoi matka. Tulin ihan ykkösluokassa Helsinkiin, oikein lentorahtina. Sitten osti uutet kuteet yhteistä käytetystä herraa vaatehtimosta ja aloin sopeutua niin kuin katukuva. Ja täytyy sanoa, että melkoisen pian se tämmöinen yksinkertainen maalaispoikakin alkoi tottua tähän kaupunkilaisten tavoille. Vieläkö tämmöinen yksi maailmanmatka ja mahtuisi joukkoon tumma? Ja oli ne mukavia ja ihania aikoja. Luultavasti meikäläinen oli näihin aikoihin niin kuin tämän pääkaupunkiseudun tavoitelluin poikamies. Ja olisin kaippa semmoiseksi jäänytkin, jollei olisi tullut tunkettua tätä yhtä matoa taskuun. Mikä mato? No löysin sen kaivohuoneen puistikosta ja ajattelin mennä Jätkäsaaren rantaa pyytystämään lohen lounaaksi. Mutta karkuuhan se luikero pääsi ja sitä hajeskellessä siihen tuli yksi tytteli, joka alkoi hieroskella tuttavuutta oikein sellainen niin kuin urakalla. Anteeksi neito, voisiko katsoa, että minun 200 000 markan mersuhavainnet on vaan pyörittänyt teidän auto alle? Ei näy. Anteeksi, olenko mä nyt ymmärtänyt oikein? Onko teiltä auton avaimet hukkunut? No neitollahan tuntuu olevan aivan erinomainen tämä ymmärryspuoli. Just niin on käynyt. Harmittaa niin kauheasti, kun autossa on tietenkin rahat ja jalokivennäiset ja kaikki. Smaragdit ja turniipit korjaan... Truniipit korjaan. Trupiinit. Kauheen nälkä. Avaimet hukassa. Rahat autossa. Ei pääse syömään. Ei voi tehdä mitään, kyllä niin harmittaa. Sanon suoraan, että siitä alkoi tämän vuosisata kuumin ja kihkeen romanssi. Kyllä kävi neitokaisella hieno tuuri. En voi muuta sanoa. Mutta se on pakko myöntää, että jekkuhan tämä meikäläisen mersutarina oli. Ei mukavalta mieheltään tämä näyttää. Vaan rillit silmillesi ja lopeta toi höpinä. Kyseli se Elisabeth sitä mersua vuoden päästä, mutta minä en myöntänyt mitään. Vastauksen antamiseen on aikaa tasan 10 sekuntia. Nyt. Missä mersu? Sitä ennen minä haluaisin kuitenkin kiittää Hartikasta tästä lounaasta, kiitos. Ja ehkäpä sinä haluat tietää, minkä takia tämä Hartikainen tämän lounaan tarjosi meille. Kun katselen teitä, johtaja Turhapuro, niin pakko on ihmetellä, että kuinka päädyitte naimisiin asti. Jaa, sanoppa muuta, tytteli, kuule. Kyllä sitä ihmetteli moni muukin. Ja minä itse ihan ensimmäisten joukossa. Eihän minä nyt sentään mikään itiootti ole. Katsopas, vuosi sitten minä olin tämän kaupungin ehkä tavoitelluimpia poikamiehiä ja meikäläinen sitten retkahti teikäläiseen, niin tämä Hartikainen sanoi, että jos sä vuotenkaan ton Kimulin kanssa kestät, niin minä tarjoan sitten yksivuotis hääpäivänä teille semmoisen juhlalounan. Jaha, vai semmonen veto? Joo, semmonen veto se on ja minä sitten ajattelin vuoteen kituttaa ja syötä sitten sen päälle kunnolla. Jos ihan rehellisiä ollaan, niin kyllä minun on pakko myöntää, että meikäläisen kohtalta tämä romanssi olisi jäänyt ihan tämmöiseksi pikasuhteeksi vaan. Mutta kun tällä tyttelillä sattuu olemaan semmoinen rikas isukki, joka ihan vänkänä pakotti meikäläisen naimisiin. Nimipaperi! Nimipaperi! Kuulitko, Uno? Oli minullakin Vänrikkinä romanssi yhden Lovisan kanssa. Vai olisiko ollut Porvoo? No, naissukupuolta kumminkin. Aikani siinä silti pyristelin poikuuteni puolesta, mutta eihän siinä mikään auttanut. Periksi piti antaa. No niin, pojat. Nyt se toisitte olla rikkaassa naimisissa. Onko teidän pakko katsella tuollaista sosiaalipornoa? Pornoa? Onko pornoa jossa?